Hei Tupetauriengi, haloo, onks siellä ketään? Haloo, onks siellä ketään? Ei kuulu! Mikä siellä on meininki? Hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat, Tupetour alkaa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tupetour! Nais, terve, terve! Hei, mikä täällä on meininki? No niin, Loistavaa, kyllähän tästä ääntä lähtee, mutta vielä on potentiaalia. Vielä kerran, sit pitää kajahtaa. Mikä täällä on meininki? Loistavaa! Loistavaa, aivan loistavaa. Nice, hei! Tervetuloa kaikki Silja Lainille ja seuraamaan meidän Tupetouria. Ja tiedätkö mitä? Tää on kaikista viimeisin kohde, eli te tuutte olemaan tämän meidän ensimmäisen Tupetourimme viimeinen yleisö, joten iso käsi teille, annetaan aplodit teille! Kiitos. Mahtavaa, tää on rare case. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Hei! Mun nimi on Jone VD ja en oo täällä teidän onneksenne yksin, vaan täällä on tänään myös itse asiassa täällä on uusi hahmo. Meidän jengistä on tänään Annika harmiksi sairaana, mutta onneksi meillä on tänään yksi uusi erityinen vieras. Esittele itsesi. Joo, Hermanni, moikka vaan. Mahtavaa, että pääsit paikalle. Anteeksi. Anteeksi, mä olin aloittamassa jo. Mut moi kaikille, mä oon Maria Veronika. Yeah! Yeah. Onko se mun vuoro? Se on sun vuoro. Joo, on. Joo, ja mä otan tämmösen puolikkaan askeleen eteenpäin. Hei joo, se on Lakko tässä, terve! Mä olin tuolla tekemässä jotain ihan muuta, jotain kamerajuttuja. Moikka, mä oon Herbalisti! Moi! Mä oon kuten Bigmanista-terrokin, mä oon ton Jone VD faija, että mä oon vaan kattoo, että kaikki on ihan hyvin. Ei vaan, mä oon Aleksanteri Hakaniemi, kiva nähdä teitä. Ja tämän jälkeen sitten meillä on vielä se loppuhuipennus, eli meet and greet. Kuinka moni on tulossa meet and greetiin moikkaa meitä? Huikee! Yes. Mahtavaa, eli sinne te voitte tulla nakkaamaan teidän terveisenne, ottamaan vaikka yhteiskuvaa, halaamaan, mitä ikinä haluattekaan. Ja tosiaan, kuinka monella on tää ranneke? Rannekkeessa tosiaan näkyy #Tupetour-risteily. Elikkä kaikki kuvat, mitä te otatte Instagramiin tai twiittaatte tai jotain, muistakaa aina täkätä #Tupetour-risteily, niin me saadaan ikuistettua tää upea tapahtuma. Mahtavaa. Mutta ennen kuin me päästään aloittamaan Q&A, meille tulee ensin puhumaan Silja Lainen henkilökunnasta. Henkilö ja lisäksi meidän rakas maskottimme Harri Hylje! No niin. Yes, oikein hyvää iltaa minunkin puolestani. Tässä näin, hyvät naiset ja herrat, on Harri Hylje. Antakaa näille vielä raikoa. Herva, mikä sulla on fiilis? No totta kai huikee fiilis. Ylipäätään siistiä on ollut koko tää homma ja nyt kun ollaan täällä vielä laivalla hommat, niin siistiä. Mahtavaa. Oikein! Kuinka oli tällainen herbalistivideo? Nostakaa tassua ylös. Minäkin oon! Joo, minä katson kerran. 2. On pakotettu kattoo 2. Eikä ja Kaksi hervalistia vaan täällä. No Veronika, sä oot nyt aika, joka tuo tänne naisenergiaa. Mikäs sulla on fiilis Tupetourista? No mä varmaan toistan tässä nyt kaikkea, mutta siis mulla on ihan sika hyvä fiilis ja mun mielestä laiva on sillä tavalla erikoinen juttu, että meillä on 2 päivää. Me periaatteessa ehditään tutustua ihan eri tavalla, kun me ollaan jossain paikkakunnalla, koska se on yksi show ja se on siinä. Tuomaan YouTube-ilmeet tänne suoraan lavalle. Tässä me nyt ollaan sitten seisomassa kivasti. Vilin YouTube-ilmiö. Hei, ja tähän on tärkeä kysymys, joka on kysytty joka paikassa. Mä haluan, että nostakaa kädet ilman joka tapaa. Ihan rehellisesti. Kuinka moni on nähnyt Vili Räpin? 2 kättä, jos olette nähnyt, niin saadaan kaikki kädet ilman. Mun äiti Verho, hän näkyy videoilla, hän antaa kaiken tukensa tähän ja hän olisi halunnut tulla tänne laivalle, mutta
siinä kohtaa oli silleen, että äiti ei. Niin lähellä hän ei saa tulla tätä liikaa tukea. Liikaa tukea nimenomaan. Sillä on 2 viipe. Se lentää, että pääsee liikaa. Yes! Mahtavaa! Siinä oli lopulta after rap ja lopussa te tuutte äänestämään, kenellä tulee olemaan paras räppi. Supermies, vähän niinku minä, paitsi et meikaa tässä iskunnassa. Mä seisomat oikeestaan. Joo, supermies, aina hies. Miten olen oikein? Sitten tarkoitus Veronika vähän mulle. Ei Suomeen oteta jotain aika saman tasosta. Ei mitään tarkoittaa Barcelona. Mikä valita? Bayern München. Löytyy Saksa. Bundesliga. Siellä. Ja siellä löytyy Bayern München. Yes. Hamburger. Tää on meidän joukkue. Miten juttuhan on niin, että otetaan jokainen 3. Ei, itse asiassa syödään, tai mä itse sanon aina, syödään. Niin ihanaa. Eli ottakaa siitä jokaista makua yksin joona setti, joka tässä on 3 eri makua. Olit se sinä? Sutkavaa tylmästä. Joo. No niin, sattu kyllä. Tiedätkö kaikki tää säännöt tämän haasteen? Se on aika hyvä sääntö. Otetaan pieni kauttaus tähän. 5 alaspäin kaikki lasketaan. Ei. 5, 4, 3, 2, 1. Tanssilla polvilla. Joo. Mä haluan vielä. Joku kaivaa herpalle haudan. Hei, oletko valmiita lähteä? Me ollaan tietysti lähteä. Tänään lähtee. Tänään lähtee. Niin, me lähdetään juhliin. Ja hei, kiitos teille kaikille, kun olitte tässä meidän meikkihetkessä mukana. Mä annan applaudit teille.